Jos et tunne tietokoneita, haluat ehkä tietää, miten niiden eri osat toimivat. Tietokoneita on eri kokoisia ja eri muotoisia. Kannettavat tietokoneet ovat pieniä ja kevyitä, akkukäyttöisiä laitteita, jotka voi ottaa mukaan matkalle. Pöytätietokoneet ovat suurempia laitteita, jotka on suunniteltu käytettäviksi työpöydällä. Tyypillinen pöytätietokone koostuu keskusyksiköstä, näytöstä, näppäimistöstä, hiirestä ja kaiuttimista. Tarkastellaan nyt, miten nämä osat toimivat yhdessä. Keskusyksikkö on tärkein osa. Se sisältää tietokoneen aivot, jotka käsittelevät ja lähettävät tietoja tietokoneen muihin osiin. Useimmissa keskusyksiköissä on CD- tai DVD-asema, jonka avulla voit asentaa ohjelmia, kuunnella musiikkia ja katsella elokuvia. Windows toistaa automaattisesti useimmat CD- tai DVD-levyt, kun ne asetetaan asemaan. Näyttö on television näköinen laite, josta näkyvät tietokoneessa olevat ohjelmat, kuvat ja asiakirjat. Näyttöjä on eri kokoisia, mutta ne kaikki toimivat samalla tavoin. Hiiren ja näppäimistön avulla voi käsitellä näytössä näkyviä tietoja. Hiiren avulla voit napsauttaa, valita ja siirtää näytössä näkyviä kohteita. Näppäimistön avulla voit kirjoittaa tietoja tietokoneeseen. Jos käytettävissäsi on tulostin, voit tulostaa paperille näytössä näkyvät tiedot, kuten esimerkiksi tämän kuvan. Kaiuttimia tarvitaan, jotta tietokoneesta kuuluisi ääntä. Kaiuttimista kuuluu niin saapuvien sähköpostiviestien merkkiäänet kuin kuunneltavan CD-levyn musiikki. Kaikki tietokoneen osat auttavat sinua saamaan Windowsista suurimman hyödyn. Windows Vistassa on 4 pääaluetta, joiden avulla voit käyttää ohjelmia, tiedostoja ja kansioita. Käynnistä valikko. Tehtäväpalkki. Työpöytä. Ja Windowsin sivupalkki. Nyt tutustumme niihin lähemmin. Käynnistä painikkeesta on hyvä aloittaa. Sitä napsauttamalla saat esiin käynnistä valikon, josta pääset käyttämään ohjelmia ja avaamaan tiedostoja ja kansioita. Tässä alueessa näkyvät usein käytetyt ohjelmat. Voit käynnistää ohjelmat napsauttamalla. Tässä alueessa näkyvät usein käytetyt kansiot, asetukset ja ominaisuudet. Tästä pääset viimeisimpiin käyttämiisi tiedostoihin. Ja tästä voit sammuttaa ja lukita tietokoneen. Saat näkyviin kaikki tietokoneeseen asennetut ohjelmat napsauttamalla kaikki ohjelmat kohtaa. Jos taas haluat etsiä ohjelmia ja tiedostoja, voit kirjoittaa hakusanan tähän. Etsitään kokeeksi WordPad-nimistä ohjelmaa. Se on perustoiminnot sisältävä tekstinkäsittelyohjelma. Hakutulokset näkyvät etsintäruudun yläpuolella. Voit avata haluamasi tuloksen napsauttamalla sitä. Ohjelma tulee näkyviin työpöydälle. Ohjelmaruutua kutsutaan ikkunaksi. Samanaikaisesti käytössä voi olla useita ohjelmia, joista jokainen näkyy omassa ikkunassaan. Avataan nyt toinen ohjelma. Kaikilla käytössä olevilla ohjelmilla on tehtäväpalkissa oma painike. Painikkeita napsauttamalla voit siirtyä ohjelmasta toiseen. Voit suurentaa ikkunan koko näytön kokoiseksi napsauttamalla tätä painiketta. Voit palauttaa ikkunan normaalin kokoon napsauttamalla painiketta uudelleen. Napsauttamalla tätä painiketta voit piilottaa ohjelman näkyvistä siksi aikaa, kun teet jotain muuta. Ohjelma häviää työpöydältä, mutta se on yhä käynnissä. Tehtäväpalkissa on yhä sitä edustava painike. Saat ohjelman uudelleen näkyviin napsauttamalla sen painiketta tehtäväpalkissa. Kun et enää halua käyttää ohjelmaa, voit sulkea ikkunan napsauttamalla sulje painiketta.
Ohjelmat katoavat sekä työpöydältä että tehtäväpalkista. Windowsin sivupalkki on paikka pienoisohjelmille, joiden avulla voit nopeasti käyttää erilaisia tietoja ja työkaluja. Sivupalkissa on valmiina joitakin pienoisohjelmia. Voit muuttaa pienoisohjelman asetuksia osoittamalla sitä ja napsauttamalla sitten tätä painiketta. Muutetaan nyt kellon ulkoasua. Sivupalkkiin voi myös lisätä pienoisohjelmia. Napsauttamalla tätä saat näkyviin tietokoneeseen asennetut pienoisohjelmat. Kaksoisnapsauta sitten lisättävää pienoisohjelmaa. Jos haluat, voit vetää pienoisohjelman työpöydälle ja käyttää ohjelmaa siellä. Nyt tiedät perusasiat käynnistävalikon, työpöydän, tehtäväpalkin ja sivupalkin käytöstä. WWW eli World Wide Web on osa internetverkkoa, joka yhdistää miljoonia tietokoneita ympäri maailmaa. Verkossa on valtavasti tietoa, jota voi käyttää selainohjelman avulla. Tässä on joitakin vinkkejä Internet Explorer-selaimen käyttämisestä. Muiden Windows-ohjelmien tavoin voit käynnistää Internet Explorerin käynnistä valikosta. Internetissä on miljoonia www-sivustoja. Niistä jokaisella on oma osoitteensa, jota kutsutaan URL-osoitteeksi. Voit käydä haluamassasi sivustossa kirjoittamalla sen osoitteen osoiteriville. Sen jälkeen pitää napsauttaa tätä painiketta. www-sivusto tulee näkyviin selaimessa. Tämä on www-sivuston pääsivu, eli kotisivu. Useimmat sivustot koostuvat useista sivuista. Sivut on liitetty toisiinsa linkkien avulla. Linkit voivat olla tekstiä tai kuvia. Osoitin muuttuu kädeksi tämän sanan päällä. Sana on siis linkki toiseen www-sivuun. Jos linkkiä napsautetaan, kyseinen sivu tulee esiin. Aiemmalle sivulle voi palata napsauttamalla edellinen painiketta. Selainta käynnistettäessä avautuvalle sivulle taas pääsee napsauttamalla kotisivupainiketta. Jos etsit tietoja, mutta et tiedä, mistä aloittaisit, voit käyttää Etsi-toimintoa. Kirjoita muutama sana haluamastasi aiheesta Etsi-ruutuun. Käytä mahdollisimman tarkkoja hakusanoja. Napsauta sitten tätä. Esiin tulee hakutulosluettelo. Voit itse valita, mitä hakukonetta Internet Explorer käyttää etsinnässä. Kun löydät hakutuloksen, joka näyttää kiinnostavalta, voit siirtyä tuloksen sisältävälle www-sivulle napsauttamalla linkkiä. Kun löydät www-sivun, jolle haluat palata myöhemminkin, voit tallentaa sen suosikkeihin, jolloin sinun ei tarvitse muistaa sivun osoitetta. Napsauta tätä painiketta ja valitse sitten Lisää suosikit kansioon. Lisää painikkeen napsauttamisen jälkeen www-sivu löytyy suosikit luettelosta. Suosikkien luetteloon voi siirtyä napsauttamalla tätä painiketta. Tässä näkyy juuri lisätty sivu. Useiden www-sivujen välillä voi siirtyä nopeasti käyttämällä välilehtiselausta. Uuden välilehden voi lisätä napsauttamalla tätä. Kirjoita haluamasi sivun osoite ja sitten voit siirtyä www-sivulta toiselle välilehtiä napsauttamalla. Selain on ainoa työkalu, jota tarvitset www-sivujen tutkimisessa ja siirtymisessä sivustosta toiseen. Tietokoneen ohjelmien asiantunteva käyttö edellyttää, että osaat etsiä, käynnistää, asentaa ja poistaa ohjelmia. Tietokoneen ohjelmat löytyvät helpoimmin käynnistä valikon avulla. Tässä näkyvät usein käytetyt ohjelmat.
saat näkyviin kaikki tietokoneen ohjelmat napsauttamalla kaikki ohjelmat kohtaa. Apuohjelmat kansiossa on monia hyödyllisiä ohjelmia. Voit käynnistää ohjelman napsauttamalla sitä. Ohjelma käynnistyy omassa ikkunassaan. Voit käynnistää ohjelman myös kaksoisnapsauttamalla tiedostoa, joka on luotu kyseisellä ohjelmalla. Esimerkiksi tämän tiedoston kaksoisnapsauttaminen avaa WordPad-ohjelman, joka on Windowsin mukana tuleva tekstinkäsittelyohjelma. Useimmissa ohjelmissa on valikoita, joista voi valita komentoja. Valikko avataan napsauttamalla sen otsikkoa. Komento taas valitaan napsauttamalla sitä. Nyt luodaan uusi tiedosto napsauttamalla uusi komentoa. Työkalurivien avulla komentoja voi valita yhdellä napsautuksella. Esimerkiksi uuden tiedoston voi tallentaa napsauttamalla tallenna painiketta. Nyt kirjoitetaan tiedoston nimi ja napsautetaan tallenna painiketta. Käynnistä valikon avulla voidaan helposti paikantaa tiedostot, joita on käytetty äskettäin. Tässä näkyy juuri tallennettu tiedosto. Voit etsiä ohjelmia myös käynnistä valikon avulla. Kirjoita ohjelman nimi etsi ruutuun ja avaa sitten ohjelma napsauttamalla hakutulosta. Nyt käynnissä on useita ohjelmia samanaikaisesti. Kaikki ohjelmat näkyvät tehtäväpalkissa. Voit siirtyä mihin tahansa käynnissä olevaan ohjelmaan napsauttamalla sitä edustavaa painiketta tehtäväpalkissa. Jos taas haluat piilottaa ohjelman näkyvistä, pienennä se napsauttamalla tätä. Ohjelma pysyy pienennettynä tehtäväpalkissa, kunnes tarvitset ohjelmaa uudelleen. Voit sulkea ohjelman napsauttamalla sen ikkunan yläkulmassa olevaa sulje-painiketta. Ohjelman kuva häviää tehtäväpalkista. Nämä ohjelmat on asennettu tietokoneeseen yhdessä Windowsin kanssa, mutta voit asentaa muitakin ohjelmia. Useimmat ohjelmat toimitetaan CD- tai DVD-levyllä tai ladataan internetistä. Jos ohjelma on CD- tai DVD-levyllä, aseta levy asemaan ja noudata näytössä näkyviä ohjeita. Ohjelman asentamisen jälkeen se näkyy kaikki ohjelmat luettelossa, joka esiteltiin aiemmin. Jos haluat poistaa ohjelman, voit poistaa sen asennuksen. Valitse ohjauspaneelista Poista ohjelman asennus. Napsauta poistettavaa ohjelmaa ja valitse sitten Poista asennus. Windows poistaa ohjelman tietokoneesta. Nyt olemme käsitelleet tietokoneen ohjelmien käsittelyssä tarvittavat perustiedot. Windowsissa on useita tapoja, joilla tietokoneen voi suojata internetuhilta, kuten luvattomilta käyttäjiltä ja viruksilta. Suojausasetukset saa näkyviin avaamalla ohjauspaneelin ja valitsemalla suojaus. Aloitetaan tietoturvakeskuksesta. Sen avulla voi nopeasti tarkistaa tietokoneen suojaustilan ja korjata suojausongelmia. Palomuuri, automaattiset päivitykset ja haittaohjelmien torjunta merkkivalot ovat joko vihreitä, keltaisia tai punaisia. Värit osoittavat tietoturva-asetusten kunkin osa-alueen tilan. Ensimmäisenä on palomuuri, joka on Windowsin osa. Tästä näemme, että se on jo käytössä, mikä on suositeltavaa. Palomuurin avulla voit torjua haittaohjelmia, jotka yrittävät lähettää tietokoneeseesi tietoja tai hakea siitä tietoja. Voit sallia kaikki ohjelmat, joihin luotat. Seuraavana on automaattiset päivitykset -toiminto, joka lataa Windowsiin tärkeitä suojauspäivityksiä, kun olet yhteydessä internettiin. Tällä kertaa tietoturvakeskus osoittaa kuitenkin, että päivityksiä ei asenneta automaattisesti. Voit korjata tilanteen napsauttamalla tätä nuolta,
ja napsauttamalla sitten Ota käyttöön nyt -painiketta. Kun päivityksiä ladataan tai asennetaan, tämä kuvake näkyy tehtäväpalkissa. Kuvaketta napsauttamalla saat lisätietoja päivityksestä. Haittaohjelmien torjunta-alueessa näkyy niiden työkalujen tila, joilla tietokoneen voi suojata haittaohjelmilta. Virusten torjunta-alueesta näkyy, onko tietokoneessa käytössä virusten torjuntaohjelma. Napsauttamalla tätä painiketta saat lisätietoja virusten torjuntaohjelmista ja voit ostaa sellaisen internetistä. Kun asennat virusten torjuntaohjelman, sen tila näkyy tässä. Käytettävissä on myös vakoiluohjelmien torjunta-alue. Tästä näkyy, että Windows Defender on käytössä. Tämä työkalu etsii ja poistaa vakoiluohjelmia sekä muita ei-toivottuja ohjelmia automaattisesti. Kaikki valot ovat nyt vihreitä. Tämä tarkoittaa, että kaikki nämä työkalut ovat nyt käytössä, joten tietokone on suojattu. Siinä kaikki. Nyt osaat tarkistaa joitakin suojausasetuksia, joilla varmistetaan tietokoneen ja tietojen turvallisuus. Jos tietokoneessa on ongelma tai muuten haluat lisätietoja Windowsista, sinun pitää tietää, mistä saat apua. Ensimmäiseksi apua kannattaa hakea Windowsin ohje- ja tukipalveluista, johon pääset suoraan käynnistä -valikosta. Jos sinulla on internetyhteys, varmista, että ohje- ja tukipalvelut on asetettu etsimään online-sisältöä. Näin saat käyttöösi uusimmat tiedot. Voit aloittaa Etsi ohje -ruudusta. Kirjoita ensin muutama ongelmaa kuvaava avainsana. Napsauta sitten tätä painiketta. Avainsanoja vastaavat aiheet näkyvät tässä. Hakutuloksen voit avata napsauttamalla sen otsikkoa. Voit laajentaa eri osat napsauttamalla. Voit palata tulosluetteloon napsauttamalla edellinen painiketta. Joitakin tuloksia avatessasi esiin tulee tämä sininen kompassi. Se tarkoittaa, että tehtävä voidaan suorittaa automaattisesti avustava ohje -työkalun avulla. Ja kun napsautat tätä, avustava ohje auttaa suorittamaan tehtävän vaihe kerrallaan. Vihreä osoitin ja vihreä ruutu näyttävät tarkasti, mitä on napsautettava. Kun työvaihe on valmis, avustava ohje näyttää seuraavan vaiheen. Näin opit suorittamaan tehtävän itse. Nyt poistumme avustavasta ohjeesta ja tarkastelemme joitakin ohje- ja tukipalveluiden kotisivulta löytyviä resursseja. Voit siirtyä tälle sivulle napsauttamalla työkalurivin kotisivupainiketta. Tämän sivun vaihtoehdot voivat vaihdella tietokoneen valmistajan mukaan. Kotisivun luokkien avulla voi kätevästi etsiä vastauksia ongelmiin. Windowsin ohje- ja tukipalveluiden www-sivuilta löytyy monenlaista tietoa Windowsin käytöstä. Ja sisällysluettelon avulla voit tarkastella ohjeita aiheen mukaan. Tehdään tämä nyt. Sisällysluettelosta luokka valitaan napsauttamalla. Napsautetaan kokeeksi luokkaa, suojaus ja tietosuoja. Tällä luokkasivulla on luettelo ohjeaiheista ja linkkejä muihin luokkiin. Jos et löydä haluamaasi tietoa Windowsin ohje- ja tukipalveluiden aiheista, voit käyttää muita apuneuvoja napsauttamalla Kysy neuvoa -painiketta. Esimerkiksi Windowsin etätuen avulla voit pyytää asioista perillä olevaa ystävääsi muodostamaan etäyhteyden tietokoneeseesi. Voit myös käydä internetin Windows-yhteisöissä ja pyytää apua muilta Windows-käyttäjiltä. Tämän sivun vaihtoehdot voivat vaihdella tietokoneen valmistajan mukaan. Nyt tunnet eri tavat, joilla saat nopeasti apua. Windows Vistan avulla useat henkilöt voivat käyttää samaa tietokonetta. Jokaisella henkilöllä voi olla oma käyttäjätili, jolla on häntä varten mukautetut asetukset. Jokainen henkilö voi valita esimerkiksi oman taustakuvan
ja väriteeman työpöydälle. Käyttäjätilin tyyppi määrittää oikeutesi käyttää tietokonetta. Tilejä on kahta tyyppiä. Järjestelmänvalvojan tili luodaan, kun Windows asennetaan tietokoneeseen. Sen avulla voi käyttää kaikkia tietokoneen ominaisuuksia. Tästä näet, miten järjestelmänvalvoja voi käyttää sekä omia tiedostojaan että muiden käyttäjien tiedostoja. Perustilin avulla voit suorittaa perustehtäviä ja käsitellä omia tiedostojasi. Et voi kuitenkaan nähdä muiden käyttäjien tiedostoja tai muuttaa heidän asetuksiaan. Nyt on aika kirjautua tietokoneeseen käyttäjätilin avulla. Kun käynnistät Windowsin, esiin tulee Tervetuloa-ikkuna. Siinä näkyvät kaikki tietokoneen käyttäjätilit. Käyttäjätiliin kirjautumiseen tarvitaan salasana. Kun olet kirjautunut sisään, käyttäjävalikossa näkyy tilisi nimi ja kuva. Voit muuttaa käyttäjätilin asetuksia siirtymällä ohjauspaneeliin, valitsemalla käyttäjätilit ja perhekäytön suojausasetukset ja valitsemalla lopuksi käyttäjätilit. Tästä näkyy, että käytössä on perustili. Tästä voit muuttaa käyttäjätilin asetuksia, kuten salasanaa tai kuvaa. Muutetaan kokeeksi kuvaa. Huomaa, että nämä tehtävät on merkitty kilvellä. Se tarkoittaa, että tehtävää voi käyttää vain järjestelmävalvojan oikeuksilla. Kun esimerkiksi toisen tilin hallintapainiketta napsautetaan, järjestelmä kysyy järjestelmän valvojatilin salasanaa. Kokeillaanpa. Tästä voi muuttaa kenen tahansa käyttäjän tiliasetuksia ja lisätä uusia tilejä tietokoneeseen. Luodaan nyt uusi tili. Ensin kirjoitetaan tilin nimi. Ja sitten valitaan tilin tyyppi. Useimmat henkilöt käyttävät perustiliä. Tilin luonnin yhteydessä kannattaa määrittää tilin salasana. Salasana estää muita henkilöitä pääsemästä käsiksi käyttäjän tiedostoihin. Kun toinen henkilö haluaa käyttää tietokonetta, hänen pitää vaihtaa tiliä. Tili vaihdetaan napsauttamalla käynnistä valikkoa ja valitsemalla sitten vaihda käyttäjää. Jos et näe tätä vaihtoehtoa, valitse kirjaudu ulos. Tervetuloa ikkunassa valitaan sitten toinen tili. Tässä näkyy tili, jonka juuri loimme. Nyt tiedät perusasiat käyttäjätileistä. Windows Mail on ohjelma, joka tulee Windowsin mukana ja joka sisältää kaikki sähköpostin lähettämiseen, vastaanottamiseen ja hallintaan tarvittavat ominaisuudet. Ensin tarvitset kuitenkin internetyhteyden ja sähköpostiosoitteen. Saat ne internetpalvelun tarjoajalta. Windows Mailin voi avata käynnistä valikosta. Kun ohjelma käynnistetään ensimmäisen kerran, järjestelmä pyytää internetpalvelun tarjoajan antamia tietoja. Tietojen antamisen jälkeen esiin tulee saapuneet kansio. Kaikki vastaanottamasi sähköpostiviestit näkyvät saapuneet kansiossa. Ennen kuin tarkastelemme saapuneet kansiossa näkyviä viestejä, kirjoitetaan ja lähetetään viesti jollekin henkilölle. Uuden viestin voi laatia napsauttamalla luo sähköpostiviesti -painiketta. Kaikissa lähetettävissä viesteissä on oltava vastaanottajan sähköpostiosoite. Jos haluat lähettää viestin useammalle kuin yhdelle henkilölle, erota osoitteet toisistaan puolipisteellä. Lisätään nyt aiheriville lyhyt kuvaus viestistä. Viestikenttään puolestaan kirjoitetaan haluttu asia. Sähköpostiviestiin voi sisällyttää myös tiedostoja ja kuvia. Asiakirjan tai kuvan voi liittää viestiin napsauttamalla paperiliitin painiketta ja valitsemalla lisättävän tiedoston tai kuvan. Esimerkiksi tämän. Kuvan nimi näkyy tässä.
Kun viestissä on kaikki tarvittava, voit lähettää sen. Jos haluat varmistaa, että viesti on lähtenyt, voit tarkistaa asian lähetetyt kansiosta. Kaikista lähetetyistä viesteistä tallentuu kopio tähän kansioon siltä varalta, että tarvitset viestiä myöhemmin. Windows Mail lisää uudet viestit automaattisesti saapuneet kansioon, mutta voit milloin tahansa itse tarkistaa, onko sinulle tullut uutta postia, napsauttamalla tätä painiketta. Näyttää siltä, että uusi viesti on juuri saapunut. Viestissä on aiherivi, mutta sen alussa on VS. Siitä näet, että kyseessä on vastaus johonkin viestiin. Tästä paperiliittimestä näet, että viestiin on liitetty tiedosto tai kuva. Voit avata viestin kaksoisnapsauttamalla sitä. Voit vastata viestiin napsauttamalla tätä. Nyt tarkistellaan muita saapuneet kansiossa olevia viestejä ja niiden järjestämistä. Voit lajitella viestit eri sarakkeissa olevien tietojen mukaan napsauttamalla haluamaasi otsikkoa, kuten lähettäjä, aihe tai vastaanotettu otsikkoa. Voit lajitella viestit lähettäjän nimen mukaiseen järjestykseen napsauttamalla lähettäjäpainiketta. Voit lajitella viestit vastaanottopäivämäärän mukaiseen järjestykseen napsauttamalla vastaanotettu painiketta. Uusimmat viestit näkyvät ensimmäisenä. Jos napsautat vastaanotettu painiketta uudelleen, viestit lajitellaan vanhimmasta uusimpaan. Tämä nuoli muuttaa viestien järjestystä. Voit poistaa tarpeettoman viestin napsauttamalla ensin kyseistä viestiä ja sitten poista painiketta. Kaikki poistamasi viestit siirtyvät poistetut kansioon. Viestit jäävät tähän kansioon, kunnes poistat ne pysyvästi. Nyt osaat lähettää, vastaanottaa ja järjestää viestejäsi Windows Mailin avulla. Hiiri on kuin kätesi jatke. Sen avulla voit helposti valita ja käsitellä Windowsissa näkyviä kohteita osoittamalla ja napsauttamalla. Pöydällä käytettävä hiiri on muotoiltu kämmeneen sopivaksi. Etusormi asetetaan vasemmanpuoleisen painikkeen päälle. Kun liikutat hiirtä eri suuntiin, näytössä näkyvä nuoli seuraa mukana. Tätä nuolta kutsutaan osoittimeksi. Se liikkuu aina hiiren liikkeen mukaisesti. Muista, että voit tarvittaessa nostaa hiirtä ja muuttaa sen sijaintia. Nyt näytämme, miten hiirellä napsautetaan. Yleensä napsauttaminen tapahtuu vasemmanpuoleisella painikkeella, mutta vasenkätiset henkilöt voivat vaihtaa painikkeiden toimintojen järjestystä. Napsauttamalla käynnistä painiketta voit avata asiakirjan, johon haluat tehdä muutoksia. Kun napsautat hiirellä kahdesti jotakin sanaa, eli teet kaksoisnapsautuksen, koko sana tulee valituksi. Tämä osoittaa tietokoneelle, että haluat tehdä jotain valitulle tekstille, kuten lihavoida sen. Entä jos haluat valita enemmän kuin yhden sanan, esimerkiksi koko tämän kappaleen? Vie osoitin kappaleen vasempaan ylänurkkaan. Paina hiiren vasemmanpuoleinen painike alas ja pidä se alhaalla. Pidä painike painettuna ja vedä hiirtä oikealle kappaleen loppuun saakka. Kun kappale on valittu, vapauta hiiren painike. Nyt kappale on valittu samalla tavalla kuin yksittäinen sana oli aiemmin. Kun teksti on valittuna, sitä voidaan käsitellä halutulla tavalla. Voit siirtää kappaleen toiseen kohtaan asettamalla hiiren osoittimen sen päälle. Paina sitten hiiren vasemmanpuoleinen painike alas ja pidä sitä painettuna. Ja vedä kappaletta. Kun kappale on haluamassasi kohdassa, vapauta hiiren painike. Tätä kutsutaan vetämiseksi ja pudottamiseksi. Jos hiiressä on vierityspyörä, voit selata asiakirjaa sen avulla. Jos haluat siirtyä tekstissä alaspäin, pyöritä pyörää itseesi päin. Jos haluat siirtyä tekstissä ylöspäin, pyöritä pyörää itsestäsi poispäin.
Nyt kun tiedät perusasiat hiiren käytöstä, kokeillaan napsauttamista hiiren kakkospainikkeella. Hiiren kakkospainikkeella tarkoitetaan hiiren oikeanpuoleista painiketta. Voit napsauttaa hiiren kakkospainikkeella melkein mitä tahansa Windowsissa näkyvää kohdetta, kuten tekstiä, kuvia ja kuvakkeita. Kun napsautat jotain kohdetta hiiren kakkospainikkeella, näyttöön tulee valikko, josta ilmenee, mitä kohteelle voi tehdä. Valikossa voi olla esimerkiksi avaus, kopiointi ja poistovaihtoehto. Muista, osoita ja napsauta. Hiiren käyttöön ei tarvita mitään muuta. Kokeile. Tiedostot voi tietokoneessa tallentaa kansioihin. Tiedostojen lisäksi kansiot voivat sisältää toisia kansioita. Käynnistä valikossa on useita kansioita, joiden avulla voi järjestää tiedostoja. Tällaisia kansioita ovat esimerkiksi tiedostot-kansio, kuvat-kansio ja musiikkikansio. Nyt avataan kuvat-kansio. Käytössä oleva kansio näkyy osoiteriviltä. Tämän kansion tiedostot näkyvät luettelossa kuvakkeina. Voit muuttaa kuvakkeiden kokoa näkymät painikkeella. Suurennetaan kuvakkeita hieman. Valitun tiedoston tiedot näkyvät tiedot ruudussa. Kun tiedostojen määrä kasvaa, eri projekteille voi luoda omat kansiot. Voit luoda uuden kansion napsauttamalla järjestepainiketta, valitsemalla uusi kansiokohdan ja kirjoittamalla sitten kansion nimen. Kansion voi siirtää tiedostoja vetämällä. Avaa kansio kaksoisnapsauttamalla. Voit palata edelliseen kansioon napsauttamalla edellinen painiketta. Usein käytetyt kansiot voi vetää suosikkilinkkien alueeseen. Näiden linkkien avulla voit avata kansioita nopeasti, olitpa parhaillaan missä kansiossa tahansa. Nyt kun osaat käsitellä kansioita, opetamme tallentamaan tiedoston. Kun luot tiedoston, kuten raportin, voit tallentaa sen tiedostovalikon avulla. Tämä ohjelma tallentaa tiedostot tiedostot-kansioon, mutta voit halutessasi valita toisen sijainnin. Kirjoita tiedoston nimi tähän ja valitse sitten tallenna. Juuri tallennettu tiedosto näkyy tiedostot-kansiossa, kun se avataan. Tässä se on. Jos et löydä tiedostoa helposti, voit etsiä sitä käytössä olevasta kansiosta tämän ruudun avulla. Kirjoita jotakin, mitä muistat tiedostosta, kuten osa sen nimestä. Hakutulokset tulevat näkyviin kirjoittaessasi. Ensimmäisen kolmen tiedoston nimessä on etsitty teksti. Viimeinen tiedosto on tulosluettelossa, koska se sisältää etsityn tekstin. Jos et tiedä, mistä kansiosta tiedostoa pitäisi etsiä, voit käynnistää haun käynnistä valikosta. Kirjoita etsittävä teksti etsi ruutuun ja avaa sitten tulos napsauttamalla. Nyt tiedät perusasiat tiedostojen ja kansioiden käsittelystä. Tulostimet ovat laitteita, joiden avulla voi tulostaa tekstiä ja kuvia tietokoneesta paperille. Näytämme nyt, miten asiakirjoja tulostetaan ja miten tulostusasetuksia voidaan muuttaa. Varmista ensin, että tulostin on liitetty tietokoneeseen ja että siihen on kytketty virta. Nyt tulostamme asiakirjan. Tulostus tapahtuu periaatteessa samalla tavalla kaikissa Windows-ohjelmissa. Tulostuskomento löytyy yleensä tiedostovalikosta. Kun haluat tulostaa asiakirjan, valitse tiedostovalikosta Tulosta vaihtoehto.
Tutustutaan kuitenkin ennen tulostusta joihinkin asetuksiin. Jos asiakirjassa on useita sivuja, voit valita tulostettavat sivut. Oletetaan, että haluat tulostaa vain 5 ensimmäistä sivua. Kirjoita tällöin sivut kohtaan 1-5. Jos haluat tulostaa vain 2. ja 4. sivun, kirjoita tähän kohtaan 2,4. Voit tulostaa useita kopioita kerralla. Tulostettavien kopioiden määrä kirjoitetaan kopioiden määrä kohtaan. Voit myös valita numeron pienten nuolipainikkeiden avulla. Sitten aloita tulostus. Kun asiakirja tulostuu, näytön alareunassa vilkkuu tämä symboli. Tulostamista varten voit muuttaa asiakirjan paikkaa sivulla. Useimmissa ohjelmissa paikkaa, eli suuntaa, voi muuttaa valitsemalla tiedostovalikosta sivun asetukset -vaihtoehdon. Tulostussuuntia on 2, pysty ja vaaka. Pystyvaihtoehto asettaa sivun pystyasentoon. Vaakavaihtoehto asettaa sivun vaaka-asentoon. Valitaan esimerkiksi vaakavaihtoehto. Voit muuttaa reunusten leveyksiä sekä muita asetuksia. Voit vahvistaa uudet asetukset valitsemalla OK. Asiakirja on valmis tulostettavaksi, mutta katsotaan ensin esikatselusta, miltä se näyttää tulostettuna. Saat esikatselukuvan näkyviin valitsemalla tiedostovalikosta esikatseluvaihtoehdon. Esikatselutoiminto näyttää sivut siinä muodossa, jossa ne näkyvät tulostettuina. Jos pidät näkemästäsi, voit tulostaa asiakirjan tästä. Nyt tiedät perusasiat asiakirjojen tulostamisesta.